Niin tosiaan. Nyt siis multa jäi video kesken, koska tänne tuli ihminen, mutta ajattelin jatkaa siitä, että mihin jäin. Elikkä jäätiin tähän ihmisten painokeskusteluun ja sitten kans siihen, kun ihmiset arvioi toisten ihmisten painoa. Niin esimerkiksi niin siellä bussissa, missä mä olin, kun mä kuulin ton kommentin, että onpa laiha nainen, että mitähän sille on tapahtunut tai jotakin tällaista tämän suuntaista tai että voisit laihduttaa enemmän. Niin siis mä olin ihan hämmentynyt. Siis mua se ei silleen niinku loukannut, silleen kovin pahasti. Mä kestin sen, koska mä oon tottunut kuulee mun painosta ns. Kaikkea kommenttia. Mutta esimerkiksi joku muu olisi voinut paljon herkemmin ottaa sen asian. Ja mä ajattelen tässä muitakin, en pelkästään itteeni tässä painoasiassa. Että on sellaisia ihmisiä, jotka esimerkiksi kamppailee mielenterveysongelmien kanssa niin pahasti, että joku yksikin kommentti voi romahduttaa niiden koko elämän. Mä oon tietysti, en mä väitä, että mua se ei sattuisi, kun mä kuulen tällaisia kommentteja tai ei tuntuisi pahalta. Totta kai tuntuu. Mutta mä jotenkin osaan ajatella, että nämä ihmiset ei vaan tunne mua. Ne ei tiedä, millainen elämä mulla on, eikä ne tiedä, että mitä syitä siihen liittyy, että miksi mä oon tämän kokoinen niin kuin oon. Ei sillä, että se heille kuuluiskaan yhtään. Ei kuulukaan yhtään tämmönen kommentointi. Ja sitten ehkä 4. voisi olla se, että mä en muista, että keneltä mä oon nämä kommentit saanut. Voi olla tuntemattomia ihmisiä täysin tai sitten voi olla lähipiiristä, mutta en tietenkään muista. Mutta 4. tai 5. voisi olla tällainen, tai on tällainen, että sulla on ihan söpö masu, se on ihanan pyöreä. Ja siitä tulee jotenkin sellainen olo, että enkö mä nyt ole tarpeeksi sopiva, eikä mulla ole tarpeeksi niin kuin, tässä lihaa luiden päällä. Että vai onko sitä liikaa, ihan liikaa, niin siitä tulee sellainen olo, että kyllä ihmiset vois vähän niin kuin miettiä ennen kuin ne sutkauttelee tällaisia kommentteja, koska se voi olla jollekin ihan maailmanloppu. Mulle se ei ole, koska mä oon niin tottunut tohon. Mä oon joutunut kuuntelemaan läpi elämäni kommentteja mun vartalosta. Olin mä sitten laiha, olin mä sitten iso, olin mä sitten sitä sun tätä, olin mä sitten keskikokoinen tai olin mä sitten terveen kokoinen niin kuin nyt ja painoinen. Ja mulla niinku, mun pointti on se, että se on jokaisen ihmisen ihan oma asia, että minkä painoiseksi itsensä tuntee tai millainen olo sit on, että koska me kuitenkin itse tiedetään, että me voidaan hyvin, jos meillä on jonkinlainen paino. Mulla on esimerkiksi sellainen, että vähän pyöreä itse olen, mutta mulla on kuitenkin silleen suht terve paino tällä hetkellä. Niin mikä mua ärsyttää ja ahdistaa yhteiskunnassa on se, että niinku, mitään tällaisia normaaleja rasvakudoksia tai tällaisia, mitä tulee normaalisti naisille enempi kuin miehille, niin ei voida hyväksyä, että aina pitäisi olla ihan niin kuin todella niin kuin laiha ja aina pitäisi olla tämmöistä ja tommoista, mutta kun naisen keho ei toimi niin. Naisen keho, esimerkiksi kun se tulee raskaaksi, niin naisen keho tuottaa niin paljon sitä pigmenttiä esimerkiksi rintoihin ja mahaan, että se luo sellaisen paksun rasvakerroksen, mikä suojaa sitä lasta. Niin ihmiset ei ymmärrä sitä, että meidän keho ei ole sellainen. Se, että siinä on pieni osa vaikkapa sitä pömppömahaa tai mitä hyvänsä, niin se on ihan terveellistä, että siinä on pieni pömppömaha.
vaikka ihankin pieni, mutta se on ihan luonnollinen asia. Ei sen kuulukaan, ei me olla mitään koneita eikä barbeja, me ollaan ihmisiä, meillä on elimistö. Ja mikä mun pointti on se, että ihminen ei ikinä voi olla niin laiha. Paitsi jos se käy jossain 100 euron leikkauksessa ja leikkauttaa esim. Tämän uuman pois. Eli siis uuma on toi kohta, mikä on niinku pyöreä ja se on ihan luonnollisestikin pyöreä. Niin mä sanon kaikille ihmisille, jotka on kokenut tällaista kommentointia, että älkää välittäkö. Mä tiedän, että se on erittäin hankalaa ja vaikeaa niin kuin näin naisena, mutta olit se minkä kokoinen tai näköinen vaan, niin yritä olla välittämättä siitä, koska kyllä aina löytyy kommentoija, aina löytyy joku, joka ei ole tyytyväinen sun kehos, mutta ei tarvii ollakaan. Se riittää, että sä oot itse tyytyväinen itseesi. Ja sä koet itse, että kun sä esimerkiksi laihdutat, että siitä on sulle jotain terveydellistä hyötyä, että sä laihdut. Sun ei tarvii miksikään tikuksi laihduttaa. Se on pääasia, että laihtuu edes sen verran, että se on terveellistä. Mä oon esimerkiksi saanut ihan hirveän paljon mielihyvää liikunnasta, kun mä oon kulkenut tuolla, vaikka se onkin ollut raskasta ja kauheata, mutta mä oon saanut siitä aivan äärettömän paljon mielihyvää. Ja mä oon saanut nauttia siitä, että mä oon saanut liikkua silleen. Niin se on äärettömän ihana ja tosi hyvä tunne, että saa energiaa ja niin kuin sellaista terveellistä voimaa. Mä nyt lopetan tämän videon tähän, ettei tästä tule taas yli puolituntista, mutta jos tulee jotain pahoja kommentteja, niin mä en sit varmaan lue niitä. Ja tää on ehkä taas yksi rehellisimmistä päivityksistä ja videoista, minkä mä laitan tänne. Ja puhun asioista, mitkä muakin pänttää ja harmittaa tässä yhteiskunnassa ja ihmisten asenteissa, että ihmisten on pakko olla noin pinnallisia, kun kaikki ei mene niin. Mutta hyvää uuden vuoden aattoa kaikille ja toivottavasti kaikilla on hyvä uuden vuoden aatto ja minä ainakin aion viettää sitä hyvin. Hei hei!